Temppelissä opettaessaan Jeesus puolestaan kysyi, kuinka lainopettajat voivat sanoa, että Messias on Daavidin poika? David itse on Pyhän Hengen innoittamana sanonut, Herra sanoi minun herralleni, istu oikealle puolelleni. Minä kukistan vihollisesi, panen heidät jalkojesi alle. David itse sanoo Messiasta herraksi. Kuinka Messias silloin voi olla Daavidin poika? Suuri kansanjoukko kuunteli Jeesusta halukkaasti. Opettaessaan hän sanoi näin. Varokaa lain opettajia. He kulkevat mielellään pitkissä viitoissa ja odottavat, että heitä tervehditään toreilla. He ottavat synagogassa etummaiset istuimet ja pidoissa kunniapaikat, mutta vievät leskiltä talot ja latelevat pitkiä rukouksiaan vain näön vuoksi. Sitä ankarampi tulee olemaan heidän tuomionsa. Jeesus istuutui vastapäätä uhriarkkua ja katseli, kuinka ihmiset panivat siihen rahaa. Monet rikkaat antoivat paljon. Sitten tuli köyhä leskivaimo ja pani arkkuun 2 pientä lanttia, yhteensä kuparikolikon verran. Jeesus kutsui opetuslapset luokseen ja sanoi heille, totisesti, tämä köyhä leski pani uhriarkkuun enemmän kuin yksikään toinen. Kaikki muut antoivat liiastaan, mutta hän antoi vähästään. Kaiken, mitä hänellä oli. Kaiken, mitä hän eläkseen tarvitsi.